Tässä Sami Metelinen, verkkouutiset, Lappeenranta ja kokoomuksen puoluekokous. On siirrytty vaiheeseen, jossa huomio kiinnittyy varapuheenjohtaja vaaliin, joka käydään sunnuntai-aamuna. Nyt haastattelussa istuva varapuheenjohtaja Janne Sankelo, joka pyrkii jatkokaudelle. Janne, miksi haluat jatkaa kokoomuksen varapuheenjohtajana? No, mä oon tosiaan 2 kautta ollut nyt varapuheenjohtajan tehtävässä ja meillähän puoluejohto on kokonaisuus. Ja siltä osin niin roolitus menee ensinnäkin vähän sen mukaan, että mihinkä on luontaisia taipumuksia, sitten toisekseen myös sen kautta, että mitä niin kuin kokoomus tarvitsee. Ja omasta mielestä mulla on meidän puoluejohdossa rooli erityisesti alueiden näkökulman esiin tuojana maa- ja metsätalouteen liittyvissä asioissa, energiapolitiikassa ja ehkä vähän liikennekysymyksissäkin. Mutta niin kuin sanottu, niin kaikkien puolueen varapuheenjohtajien tulee olla yleispoliitikkoja siltä osin, että puolue tarvitsee sellaiset varapuheenjohtajat, jotka voidaan sitten heittää kehiin asiassa kuin asiassa. Ja näistä lähtökohdista sitten, kun keväällä mietin, että lähdenkö tavoittelemaan jatkokautta, niin totta ihmeessä sitten vähän selvittelin myös sitä, että olisiko tälle ajatukselle tukea saatavissa jostain päin. Ja kun vaikutti siltä, että mun työhöni varapuheenjohtajana ollaan oltu käsittääkseni kohtuullisen tyytyväisiä, niin lähdin sitten tavoittelemaan 3. kautta. Missä kohti kokoomuksen järjestötyössä ennen kaikkea on kehitettävää mielestäsi? No, oikeastaan sanotaan, että kaikki osa-alueet varmasti voidaan tehdä paremmin. Mun mielestä me ollaan tehty jo järjestöllisesti aika hyviä asioita. Otan esimerkiksi puoluehallituksen nimeämät osaamisverkostot ja niistä lähtökohdista niin me saadaan se erityisosaaminen, mikä meidän puolueen jäsenistöllä on, niin tätä kautta hyvin esille. Sinne on tullut paljon uutta porukkaa mukaan ja mun tarkoituksena on syksyllä ryhtyä rakentamaan kokoomuksen uutta maaseutuohjelmaa. Ja se, mä oon oikeastaan aika innoissani siinä, kun minä löysin siihen semmoisen clueen, vai mikä se termi nyt sillä tavalla on. Nimittäin mä ajattelin niin, että kun meillä on tullut kuntaliitoksia ja kaupungit ja maaseudut ovat vähän lyöneet niin kuin kättä näissä asioissa, niin ajattelin, että jos me hakisimme ratkaisuja siihen, että millaista on se elinkeinopolitiikka ja siihen liittyvät kysymykset tällaisissa kaupungeissa, joissa on merkittävä maaseutu. Otan esimerkiksi sieltä meidän kulmilta Kokkolan, joka on nyt tunnetaan vahvana satamakaupunkina ja merkittävää teollisuutta, niin hupsista heijaa, niin siitä on tullut muutaman vuoden aikana Suomen merkittävin maitopitäjä. Ja näistä lähtökohdista niin mä haluaisin niin kuin jalostaa tätä ajatusta, että kokoomus löytäisi sen punaisen tai ehkä sininen lanka on parempi termi siihen, että miten tämmöiset kaupunkimaiset alueet, joissa on tiivis elinkeinorakenne, mutta myös sitten se maaseutu ympärillä, niin mikä näkymä meillä siihen on. Ja tähän tarvitsen kyllä sitten sitä jäsenistöä paljon mukaan, koska meillä on valtava määrä osaamista. Esimerkiksi maaseutuvaltuuskunnassa, jonka vetäjänä on nyt ollut vuoden verran tai vähän vajaat, niin näistä lähtökohdista, niin mun mielestä kokoomuksella on näissä kysymyksissä profiilin korotuksen paikka. Miten arvioit, että tähän saakka maatalouden kysymykset on kokoomuksessa osattu ottaa huomioon? Kuinka paljon sitä kehitettävää on? No, viime vaalikausihan oli sinänsä kokoomuksen kannalta erittäin mielenkiintoinen. Me oltiin piikkipaikalla suomalaiseen maatalouspolitiikkaan liittyvissä kysymyksissä. Keskeisimpänä asiana viime vaalikaudella oli luonnollisesti Euroopan yhteisen maatalouspolitiikan uudistaminen ja siihen liittyvissä asioissa niin kokoomus onnistui kohtuullisen hyvin. Jopa MTK:kin, joka on aika kriittinen näissä arvioissaan, niin totesi kokoomuksen vetämistä ratkaisuista, että enemmän kuin torjuntavoitto. Mutta niin kuin sanottu, niin toki meidän kokoomuksen maa- ja metsätalousosaajat oltiin jonkinmoisessa turbulenssissa sitten vaalikauden lopulla varsinkin, kun oppositiopuolue, erityisesti keskusta, haki sitten puolustuksesta aukkoja ja siltä osin, niin nyt tällä vaalikaudella, kun emme näiden ministeriöiden osalta, jotka suoranaisesti niin kuin maatalouteen aika tiiviisti liittyy,
liittyy maatalous ja ympäristö nyt erityisesti, niin näissä asioissa meidän täytyy huolehtia, että tämä kokoomuslainen kädenjälki ja mielipide näissä kysymyksissä näkyy jatkossakin. Ja mä luulen, että suomalaiset sekä maaseudulla että kaupungeissa sitä odottavat. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Janne, ja onnea varapuheenjohtaja vaaliin. Kiitoksia. Huomenna nähdään, mikä on sitten tilikausi edellisestä 2-vuotiskaudesta.